otetaan tota semmoisella pienellä seremonialla pyydettiin liiton puolesta jakamaan online eli nettisakin ensimmäisen pikapeliturnauksen Suomen mestaruusmitaleita sen verran, että onnittelut Tuts Vilka Sipilä, SM-hopea, pikasakki. Vilka jossain lähellä. No, sit kun Vilka näkyy, niin täällä on hopea mitali häntä odottamassa. Sitten, haluatko Asko näistä meidän maskisuosituksista ja liiton ohjeistuksista jonkun sanan? Joo, eli Sakiliitonhallitus suuressa viisaudessaan päätti viikko sitten, että suojellakseen muita pelaajia, muita ihmisiä, jotka on pelipaikalla, niin on erittäin voimakas maskisuositus. Ja se on pelkkä suositus siinä mielessä, että pakkoa me ei varassa asettaa. Estää lait ja muut, mutta suositus on sellainen, että jos pelipaikalla on jaetaan pelejä, niin jos jompikumpi edellyttää maskin käyttöä, molempia tulee käyttää maskia. Jos vastapelaaja ei siihen suostu, vastapelaaja saa nollan. Sitä peliä ei kiirretä kyllä vahvuuslaskentaan, mutta sitä ei pelata myöskään. Eli tämä vielä vähän muistaa siitä, miksi tämmöinen maskipakko on määritelty. Se on sen takia, että maski kuitenkin suojaa muita paikalla olevia vastapelaajia, muita paikalla olevia. Jos maskia käyttää täysin oikein suojaa jonkin verran kyllä itseäänkin, mutta riippuen maskista. Mä oon saanut paljon kannanottoja siitä, että sehän on jopa vahingollista maskin käyttöä itselle tai käyttäjälle. Näin voi saattaa olla, jos sitä käytetään väärin tai sitten tai ei käytetä. Mutta kuitenkin kuvitellaan, että jos ei käytä ollenkaan maskia, se nyt ei ole ainakaan parempi tilanne. Mutta joka tapauksessa tarkoituksena on suojella muita, vasta pelaajana muita. Sitten tämmöinen maskipakko tai maskisuositus on annettu. Tässä kilpailussa noudataan kaikissa Suomen aktiivitalaisissa ja selokelpoissa kilpailussa tullaan noudattaa tätä sääntöä toistaiseksi niin kauan kuin tämmöinen virusuhka on riittävän korkea ja niin kauan kuin yhteiskunta ei pysty sitä tässä suojaamaan esimerkiksi rokotteilla. Tästä voi antaa kannanottoja lähettämällä Suomen Sakkiliitolle oman viestinsä ja kertomalla oman mielipiteensä. Mielellään otamme vastaan näitä teidän mielipiteitä ja kommentteja. Ja sitten mielellään, jos tarvitset maskin käyttöä ihan pahasta, niin kertokaa, miten muuten suojataan tätä vastapelaajaa tai muita paikalla olijoita. Että on joku parempi keino sitten. Se maskin käyttö sinänsä ei suojaa sitä kaikkia. Esimerkiksi täällä on ennen kilpailua soittaa desinfioitu nappula. Sitä ei tehdä joka kierrosten välissä. Mutta joka kierrosten välissä on syytä käyttää käsidesiä ja desi periaatteessa niin kuin pelit alkaa. Eli se on toinen varokeino, eli silloin ei käsistä leviä tai käsien kautta leviä, nahkojen kautta leviä, niinkään hyvä tauti. Eli käsidesin käyttö on erittäin oleellista kanssa. Oikeastaan tämän verran, mutta tässä onko teillä jotain tähän kommenttia kysyttävä tällä hetkellä? Voi vastata tuossa paikalla päällä. Sellainen kommentti, että Jouko Mikkulaiselle on astman takia myönnetty vapautus maskin käytöstä. Joo. Hänellä on siitä tosiaan lääketieteellinen perustelu. Et jos jollain muulla on tosiaan joku astma tai hengitystiesairaus, niin ilmoittakaa siitä myöskin. Mutta muuten tosiaan, käytetään maskeja. Liitto ei pyri neuvomaan maskin oikeita käyttöä ja tukea THL ja muiden ohjeistuksesta, miten maskeja tulisi käyttää. Mitä hoitaa liikamisesta? Onko tähän kommenttia tällä hetkellä kysymykseen nyt tässä kilpailussa tai muuten? Voin niihin vastata tai ottaa kysymys vastaan ja käsitellä. Olen saanut kyllä tämmöisiä lisäkysymyksiä esimerkiksi siitä, että kun pelataan liikaa 5 tuntia, niin jos ottaa kesken pelin maskin pois, kun vaikka syödäkseen, juodakseen, on häviävä peli. Tai että jos ei pysty koko ajan hengittämään sen maskin kautta, niin jos ottaa välillä pois sen ja hengittää ilman maskia, tuomitaanko hävinneeksi. Niin edelleen. Ja pyydetäänkö varmaan tämmöisiä kysymyksiä vastaamaan, kun tämmöisiä kysymyksiä meille tulee. Mutta ei me kaikki yksityiskohtia voida kiinnittää varmaan huomiota ja vastata, mutta pyritään selventämään ohjeita vielä, jos tarve vaatii. Ei vaan varsinkin ennen liikaa. Mulla ei muuta. Joo, kiitoksia.
tosiaan sitten ihan normaali turnausjärjestelyihin, niin aloitetaan nyt kello 11. Ja muutamassa joukkueessa, kun on varapelaaja, niin sen jälkeen kun parit on, joukkueparitus on tehty, niin sitten turnauksen tuomarille ilmoitus, jos siellä kierroksella nimetystä kokoonpanosta poikkeava peluutus. Eli joukkueen kapteeni käy ilmoittamassa tuomarille, kuka nimetystä kokoonpanosta puuttuu. Joo, että aina niin kuin, tosiaan ennen kuin pelit alkaa, niin sen verran, että saadaan se oikea kokoonpano ihan paperille saakka ja kortit tulostettua. Aikataulu tosiaan näkyy tästä ja laitetaan tuonne takaseinälle myöskin toiset jopaun erikoismääräykset, niin ettei tähän tarvitse kokoontua. Ja noin muuten niin tosiaan vältetään sitten keskeneräisten pelien ääreen kokoontumista ja pyritään aina mahdollisuuksien mukaan levittäytymään. Kannattaa mennä ulos, ottaa raitista ilmaa ja näin. Että on, tila on siinä myös varsinkin noi muut tilat vähän ahtaat, ei aina välttämättä pystytä. Eilen elettiin silleen, että sali tyhjennettiin, mutta tänäänkin pyritään siihen, mutta kun tosiaan tuossakin on ahasta ja tuot ääni kuuluu, niin koitetaan jokainen sitten omalla toiminnalla pitää tämän tilan mahdollisimman vähän metellisenä ja tosiaan mahdollisimman valitettava sanoa, mutta turvallisena meille kaikille pelata. Joo. Miettikäpä tilannetta, jossa yhdellä täällä olisi joku tartunta ja vaikka avariitenko ja tartuttaisiin kaikki muut tässä tilassa olevat. 66-70 Suomen parasta pelaajaa mukana. Miten paljon se vaikuttaa Suomen sakkeleemaan jatkossa, jos tämmöinen tartunta tulisi se altistuminen ja muu. Ennen kuin se tulisi tietoonkaan, niin se voi vaikuttaa jo siihen, että ei esimerkiksi liikaa tai pelottamaan, kun ei ole pelaajia joukkueessa. Ja miettikää vähän sieltä kannalta myös asiaa. Ja tuohon liittyen niin sellainen toivomus, että katsojat, all people who are not playing, please write down your names in the guest book. Vieraskirjaa kaikkien katsojien nimet ihan sitä varten, että jos nyt tulisi tilanne, että joutuisi jälkeenpäin tiedottamaan, niin tiedetään ketä täällä on ollut. Otetaan pelaajat tähän väliin paikoille ja mä kerron sit sääntöasioista ja käymisten kierroksen tavallaan. Joo. Ei tarvitse sitä. Niin puhelimista sen verran, että teillä ei saa olla pelitilassa taskussa sitä puhelinta. Eli mieluiten tuonne toimitsijakonttoriin tai vaihtoehtoisesti sammutettuna nurin perin laudan viereen. Yeah.
Tämä koppu tuo happi.